Niin. Mitäs täällä olisi tarjolla yksittäisiä? No. En osa minne. Mitä? Mikä mun pitää? Bounty huntingia ja aina kaikki peurat löytyy sitten tietenkin. Silloin kun niitä ei olisi aikaa mettästä. Stagecoachi. Jahas, hommat alkaa. Toinen kuukko tuolla. Lähdetäänpä hakemaan Eugeni. Sehän meni just niinku piti. No, katsotaan, tulisiko se vielä kyyti. Ei se oo kussu ainakaan tämä tehtyä vielä. Vielä. Hyppä palasta, sehän lähtee henki. Tai sitten ei. Mihin se? Ei sä pakkaan juokset. Ei tää jätä tuota... No, katsotaan. Tulisiko se vielä kyyti? Ei mitään restiä, hemmettikö. Kylläpä nyt alkoi väsyttää tämä ammuska. Ois se lähtenyt karkuun se... Vai paukkuen sisään. Mennäänhän tämä eläkekarsin päälle, eukko. Sanotaanko näin, että noilla kärryillä kannattaa pysähtyä niinku 1 millimetri aikaisemmin kuin kun minä pysähdyn. Näköjään. Otanpa syyttä. Aikaa on vielä niin paljon. Sieltä ei tullut kättään perään. Ajattelen 2,5 minuuttia tässä vaiheessa. Ne voi kyllä 3 tähän tehtyä. Ai.
Ai ai. Mennään ja mihin. Katsotaan vaan paljon sitä tulee sitten nyt XP. Huomattavasti vähemmän tullut. No, ei se mitään.